No niin, tänään me pelataan tätä samasta Bow-pelistä, mutta ei nyt Bow-peliä, vaan tuota toista peliä, yhtä peliä. No niin, ja sitten me tehdään jotain ihmeruokaa. Moikka. No niin, siis me pelataan. Tässä on meidän nyt taas Bow-pelimme, jota pelaamme tänään. Hän leikkaa jotain elävää kanaa. Se ottaa jotain tommosia pois tuolta kanalta. Ei. Ok, tää oli vähän outo. Niin kokeillaan tätä. Tää on joku, missä pitää tehdä. Noin. Tässä tekee sitten ruoka. Se oli vähän outo toi viime. Mä otin kyllä ihan peruspizzan. Kyllä siihen tulee paljon ketsuppia. Tästä tulee hyvin erikoispizza. Siihen tulee jotain maailman erikoisinta juttua. Siihen tulee muuten basilikaa, mutta se ei ole mitään erikoista. Siihen tulee juustoa ehdottomasti. Tai hienoa. Tää on hienoa. Iisipuli. Joku erikoinen. Chiliä. Ei chilikään ole niin erikoinen. Nykyään. Ravun saksia. Mut se on kyllä outo. Kurkkuu. Eikö nää on jotain hedelmiä oikeesti? Hei, joo, tää. Laitetaan se jollekin todella kaunille. Finish! Jei. No niin, mennään hakemaan joku toinen peli. Joo, me otettiin siis vuoristoratapeli. Drill Rush. Siis tää on ihan tosi kiva peli. Toi on niin hauska, mutta kun me ei voida sitä peliä. Ups. Mä en oo pelannut tätä kato pitkään. Eikaan. Vitsi. Ei. Oikeesti meillä on kaikki nämä vaunut, koska me ollaan ostettu, mutta siis me ei olla... Ja siis... sitten myös ukkelit. Näitä ei saa. Niin, koska ne pitää jotenkin niinku ihmehommeli. Vaikka toi koira on tosi söpöä oikein. Se on lammas. Niin, ja korkokenkä. Mutta me on tommonen. Ihmevaunu. Tällainen. Laitetaan kuningatar vaunuun. Hei, lapset, muistakaa aina, ottakaa tällainen hoikkanainen ostoskärryihin. Muistakaa se, aina. Se on niin turvallista. Te voitte sanoa, että mitä videoita haluaisitte tähän kanavalle. Niin, te voitte vähän ehdotella ihan mitä vaan. Kelpaa. Mutta kokeillaanko jotain toista? Katsotaan, jos täällä on jotain hauskaa. Joo, meillä on joku ihme muista kaikki. Se on vähän outo. Mutta joo.
Ei tää on ihan surkea. Niin se oli siis aivan surkea. Voitte sanoa jotain mielipiteitä ja semmosia pilejä, mistä te tykkäätte, niin me voidaan kokeilla niitä ja silleen. Joo, tää oli varmaan tässä tää video. Että nähdään ensi kerralla. Joo, nähdään ensi kerralla. Muistatkaa, että kohta on Lucia. Hyvää itsenäisyyspäivääkin. Mutta moikka! Moikka!